Niraj Chopra. Siitä Chopra liikkeelle. 88.07 siis ennätys Chopralla ja tästä keihä silmolle ja tätä lajia on odotettu ja saman tien sinne reippaasti yli 85 metrin Chopran avaus tähän. Yli 86 metrinkin se kyllä näyttää lentävän. Olipas komea veto näin kisan alkuun heti ja lupaa hyvää kisaa ajatellen. Chopra on harjoitellut viime päivät Kuortaneen urheiluopistolla tuolla Suomen ja maailman keihäs mekassa, että olisiko sieltä tullut vähän lisäoppia vielä. Siitä olympia voittaa keihäs ilmaana. Ja avaa hienosti kyllä tämän kilpailun. 86-92. On heittänyt senkin jälkeen aivan valtavia heittoja. Peters nyt Turussa. Keihäs ensimmäistä kertaa ilmojen tielle lentää. Vajaa 8.5. Avausheitto. Ei ihan johtoa, mutta hyvä alku. Kovat tehot on kyllä heitossa, että ei tainnut ihan lähteä parhaaseen mahdolliseen asentoon. Varsinkin tuossa alkulennossa niin oli tuommoista pientä väpätystä tuossa keihässä. Vielä kun saadaan ihan putkeen tuo keihäs lähtee, niin siihen tulee monta metriä lisää. Ulkorata kauttaa tässä kilpailussa ensimmäisenä 7.4. Pisti treenivideota kehiin Espoosta, jossa heitti keihää niin pitkälle, että se lensi takakentältä yli puistikkoon. Kuinka pitkä oli kenttä, sitä tarinaa ei kerro, mutta kohta tiedetään kuinka pitkä heitto tämä on. Ja se on yli 80 metrinen Etelätalolle. Näin sitä pitää, kun kautta avataan arvokisa kesänä. Hieno veto Lassilta ja jopa harvinaista, että näin alkukierroksilla lähtee hyviä vetoja, että yleensä Lassi tuossa heräilee vasta viimeisillä kierroksilla. Tuommoinen hyvä perusheitto, ei pettänyt mistään ja lähti ihan hyvään asentoon keihässä. 82-38 Lassi Etelätalo. Hyvältä näyttää. Tosi lupauksia antava heitto Lassilta. Elander keihässä toinen yritys. Avasi kilpailukautensa Saksassa tuolla 80 metrisellä tuossa muutama viikkoa sitten. Edanderin keihäs ilmaan ja tulee todella pitkälle ja upeasti lähelle sinne 90 metriä lähes. Elanderin toinen heitto ja hän on kunnossa. Huhhuh, mikä veto. Nyt lähti kyllä, nyt oli kyllä hienon näköistä tekemistä Oliverilta. Mahtavasti piti toi loppuheitto, ei pettänyt mistään ja keihäs lähti ihan huippuasentoon ja lähes 90 metrinen. Sano siellä Saksan se 80 jälkeen, että ihan hyvin on päässyt harjoittelemaan ja metriä tulee lisää, kun hän saa vähän heittoja alle. Ja nyt sieltä dyykkaa hyppysä perään ja keihäs ilmoille ja pitkälle hän se tulee. Ja se ihan tulee todella pitkälle. Ennätys 88.02. Ihan nappiasennossa lensi keihäs liiti loppuun asti tosi hyvin. Ja reaktioista nähdään. Ja se on aika monen kaari. 89.83 ja uusi komea oma ennätys lähes. Mitäs tekee Chopra? Karju heittonsa perään, kädet nousevat pystyyn, keihäs nousee korkealle ja jälleen tykitetään pitkälle. Chopra heittää, mutta ei riittääkö ihan siihen Helanderin kiskasta? Ei taida ihan riittää, mutta aika kova taisi olla ennätysheitto Chopralle. Chopra. Kyllä, 89.30 heittää maansa ennätyksen. Olympiavoittaja on hänkin kunnossa. Ensimmäinen kunnon kisa olympiafinaalin jälkeen ja ihan mukava tulos jo nyt taskussa. Keihäs paikalla Oliver Helander. Aivan mahtava kiskaisu jo alla. Nyt minne keihäs lentää jälleen yli 80 metrin, mutta olihan tuo kova 89.83. Sillain miten nopeasti katoin, niin viimeksi taitaa olla suomalainen heittänyt pidemmälle kuin tuo, niin Tero Pitkämäki, Osaka 2007 MM-kisa. Aika kova. Oli tossakin heitossa kovat tehot, mutta ei nyt lähtenyt niin hyvään asentoon. Varmaan oli aikamoinen itseluottamusruiske Oliverille toi 89, melkein 90. Vielä nopeasti palaa ennen tätäkin. Tässä miesten keihäs kilpailussa Anderson Peters.
Hänellä se 90 nähty tällä kaudella, mutta menee sinne vähän 86 metrin huja.